Tämä luontodokumentti kertoo Suomen eri lintulajeista ja niiden elinoloista, soitimesta ja pesimisestä. Laulujoutsen on Suomen kansallislintu. Laulujoutsenet syövät pääasiassa kasviravintoa, jota ne reviävät pitkän kaulansa ja vahvan nokkansa avulla. Ne käyttävät ravinnokseen kuitenkin myös pieniä selkärangattomia. Joutsenparit pariutuvat jo nuorina ja solmivat yleensä elinikäisen liiton. Pesän pari rakentaa pienelle luodolle tai mataikolle. Naaras munii 4-7 munaa. Metso on metsäkanalintu. Se syö kesällä puiden silmuja ja lehtiä. Loppukesällä ja syksyllä marjoja. Talvella ne syövät männyn neulasia ja taimien silmuja. Hakoessaan silmuja metsot suosivat vahingoittuneita puita. Niiden neulasissa on vähemmän hartsiaineita, jotka vaikeuttavat ruoan sulatusta. Metsot syövät myös kiviä ruoan sulatuksessaan, muun muassa neulasten jauhamisessa. Soidin paikoilla metsäkoiraslinnut tekevät hiovia ja napsauttelevia ääniä. Ääni jakautuu 3 osaan. Ensimmäiseksi metsäkoiras napsauttelee kiihtyvästi, joka päättyy matalan kulaukseen, jonka jälkeen puukon hiomista muistuttava ääni lopettaa soidin laulun. Teeri. Teeri elää sekä havu- että lehtimetsissä. Laji suosii erityisesti puustoisia soita sekä nuoria rikkonaisia metsiä. Se voi elää myös nummilla tai paljailla ulkoluodoilla. Teeren tyypillisiä soidinpaikkoja ovat avosuot ja peltoaukeat. Teeren ääni on soidin aikana selvästi erottava kujertava pulputus. Naaraan ääni on kotkotusta. Soiden laitamilla ja soilla teeri ääntelee suhistin tsui, jota käytetään matkittuna teeren metsästämisen apukeinona. Sorsat. Useimpien sorsalintulajien koirat ovat suurimman osan vuotta näyttävän näköisiä. Naarailla on ympäri vuoden huomiota herättämätön suojaväritys. Yleensä naaraat huolehtivat pesueista yksin. Sinisorsan pituus on noin 50-60 ja sen siipien kärkiväli on 81-95 cm. Sinisorsalla on suuri pää ja nokka sekä lyhyt pyrstö. Lentävä sinisorsa näyttää raskalta, sillä on tylpät ja leveät siivet ja sen siivenlyönnit ovat nopeat. Sinisorsan jalat ovat oranssit. Kurki. Kurjen vartalo on harmaa, pää ja kaula mustavalkoiset ja päälaki punainen. Kurjen pituus on 95-120 cm, paino 4-6 kiloa ja siipien kärkiväli noin 2 metriä. Kurjen äänet ovat raikuvan voimakkaita. Poikaset ja nuoret linnut vinkuvat korkealla ja kuuluvalla äänellä. Kuovi. Kuovilinnun pituus on 48-57 cm ja siipiväli 89-106 cm. Isokuovilla on pitkä, noin 9-15 cm alaspäin kaareutuva nokka. Naaraan nokka on pidempi kuin koiraan ja nuoren linnun.